Me tehdään tänään tämmönen video, että kumpi pysyy pisimpään saunassa. Ja meillähän on tässä niinku kuvaaja. Ja me voidaan näyttää minkä näköinen se kuvaaja on. Moi. Anna sitä tänne kamera, mä haluan kuvata. Joo. Niin. Tässä ei ole mitään palkintoja sen jälkeen kyllä mitään, eihän. Niin. Mutta tänään me tehdään kuitenkin video. Se on se video. Ja eiköhän me aleta lähteä sinne saunaan. Joo. Ja meidän pitää mennä tosi hiljaa, koska me mennä saunaan. Sinne saunaan vaan. Niin. Mä tulen teitä kuvaa vähän. Ja alkaa hakea sitä tavaroita, jos ottakaa. Joo, jos me arvotaan joku kysymys oikein, niin me saadaan joku tavara. Ei mitään. Joo, mä valitsen. Jos teillä on nälkä, mä valitsen jotain foodia teille. Eli no niin. Täällä ei ole paljon mitään. Me ollaan silti täällä vaatteet päälle eikä käteen saada siltikään. Kun ei me saada tietenkään. Mutta joo. Mutta siis palataan videon paremmin nyt. Niin, palataan videon paremmin. Haluatko sä jotain? Joo. Haluatko sä Tiffany? No mitä sä haluat? Onko sulla nälkä vai haluatko sä jotain leluja vai semmoista? Mä haluan mun ison Squishmallown tänne. Oletko varma? Olen. Okei. Okay. Hei, se kysymys eka. Ai niin, joo. Oh my. Joo, ei tapahtunut just yhtään mitään. Joo, niin se kysymys. Oletu. Siis arvoitus. Mikä on Lakon oikea nimi? Erik Savalainen. Oikein. Käypä hakkeen mulle. Eli hyvä, että ainakin tunsi tuonne. Me ollaan haastetta. Mikä haaste? Täältä se löytyy. Tää ei ainakaan mun niinku huontaa niinku roosa. Niinku se näyttää täältä. Näettekö? Niinku. Miten iso tää on? Tää kuuluu pussasta. Tulla. Roosa amnessi. No niin. Jaha, sieltähän se tulee. Ei ole lähdetty täältä onneksi vielä. Mutta jos on vesäätä, niin saa olla vaan 2. Ja siis, 20 minuuttia. Joo. Vai oliko se 30? 20. Ei kun 30. Kyllä se voi olla 30. Joo. Mikä on tällä hetkellä teidän mielipide? Mikä on Tiffanin mielipide tällä mielipide? En tiedä. No, mikä Roosan mielipide on tällä hetkellä? No se ratkeaa sitten tämän jälkeen. No okei. Tää video kestää ainakin 4 minuuttia. Eli hihi. Täällä ei paljon tekemistä. Tarvittaisiko me jotain? Päättäkää. Ei tarvita. Onko sulla puhelinta? Ei. Ok. Se jäi tonne. Haluatko sä puhelimen? Miksi?
haluta. Mutta ei kyllä kannata YouTube-videolla. Joo, ei oteta. Ei elektriikkaa. Mutta onneksi täällä on ainakin hyvä kirkkaus. Oh. Ja tosi hyvä. Ja tää Ja- on joku tämmönen. Joo. Ja no, mulla tekisi mieli nyt vaikka vettä. Haluatko vettä siis? Joo. Adella. Arvotus. Mä koko ajan anteeksi vaan unohdan. No, no mä kysyin nyt alkuvaiheessa jo itsekin tubettajien nimiä. Mikä on Herbalistin oikea nimi? Juuso. Oikein, ainakin muistaakseni. Joo. Juuso se on. En mä halunnut tulla tähän haasteeseen oikeastaan. No niin, Se käydään. oli vaan pikku vitsi katsojille. Niin. Käydään hakemassa. Odottakaa. Odottakaa. Joo. Mä otan täältä vesiä. Annetaan prankiksi niin tämmönen mailitiponni. Näettekö? Eli odottakaa. Mun pitää jotenkin tää saada kannettua, että mä en tiputtais mitään. Tää on aika kirkas näyttö. No niin. Täältä tulee sun vesimailit ja tonni. Täältä tulee sun vesimailit ja tonni. Kuppi. Ollaan täällä jo chillistä. Nice. Onko hyvä? Onhan. Ois vaan kiva, että tää ois saudu täällä päällä, niin ollaanpa sille. Aha. Bro. Mikä on tällä hetkellä sun mielipide? En mä tiedä yhtään. Okei. Se sanotaan vasta tänne jälkeen. Joo, Onko toi tällä hetkellä? No, tällä hetkellä mielipide on ehkä, mitkä on täydet? Jotain kautta 5. Jotain kautta 5 jo. Ehkä 4/5 vielä. Tai 3/5. Se on ihan hyvä. Mm. Onhan sulla kiva siinä oikoilla. Joo. Tuolla silleen, älläkää pulakaa ja pitäkää mä. Läskellä mahalla. No se on vaan läskimä. Läskimaha. Nice. Ei nää nyt oikeesti. Mulla vaan tekis vaan kuumaa kaukaa tai lämmintä kaukaa. Ihan normaalia kaukaa, missä olisi vaahtoa. Mailit Toni. Mutta toi ei voi tehdä niitä YouTubettajien nimeä, kun toi ei tiedä niitä. Sun pitää sanoa sillä vaikka sen siskosta, sen veljestä, sen perheenjäsenistä vaikka. Niin sit se osaa niitä. Tekeekö sulla nyt mieli jotain? En, ei yhtään. Esim. Puhe, ei kun ainio. Saa puhua vaan. Sano jotain. En mä keksi. Okei. Onko tällä mitään tekemistä? Adella. Niin. Tekeekö sulla mieli jotain nyt? Ei haittaa.
Tällä ei ole ihan, kyllä ihan Ulos vaan mä Tällä keksin. Enkä jos jos sulla tekee ulos mieli, niin me saadaan olla 20 sekuntia ulkona. Jos sä arvaat oikein. En mä arva oikein mihinkään. No sit, älä arva. Niin, no sitten sä menet kuvaajaksi ja Adella tulee munkaan. En mä halua. Ole sitten typerä ja älä. Okei. Mä puhun sitten sinä saksaa. Pälä, pulu, palaa, suklaa. Tekee mieli suklaata. Tekee mieli suklaata. Mitä arvoitus? Mä lähden kotiin. Okay. Voittaja on siis Roosa. Mutta haluatko vielä jäädä haasteeseen? Haluan. No. Mitä mä keksisin? Keksei. Enkä se sun kotiin tulla aika. No, äiti ei kyllä haittanutkaan. Joo. Mutta, mitä mä keksisin? Mikä on mun sukunimi? Eihän? Mikä on mun sukunimi? Ahmed. Eikö sun pakko kertoa se? Se on semmoinen. Löydäänkö mä jostain täältä sukulaata? Täältä kyllä ainakin löytyy tämmönen baby boy, mutta ei se ole ainakaan sukulaata. Kyllä mä voin tehdä, mä sitä katsotaan. Taas syöty. Olisiko täällä yhtään sukulaata? Onko täällä yhtään niin oikeesti sukulaata? Onko täällä vielä Roosa sukulaata? Ei ole. Mitä mä teen sille? Pitääkö mun kokata? En mä kehtaa kokatakaan. Ei muuta, haluatteko nähdä mun ja Roosan? Tää on mun kuppi, kun mulla jäi itä. Tässä on minä ja Roosa. Ja tässä on Roosan. Ja täällä takana on ja sitten löydäänkö mä täältä suklaata? No, voi nyt kakka. Jaiks. No, on mun pakko jotain tuoda eikä sille. Mä tuon sitten karkkia. Toi ei täältä ole. No, mä annan sitten tämmösen. Kato kun. Joo, täällä on tää tikkari. Oho. Joo, no niin. Pahoittelut Roosa, mutta en löytänyt suklaata, niin tässä on tämmönen tikkari ja tämä kansi lähti vahingossa pois. Mitä kansi? Mä laitan takas. Okei. Tämä on varmaan hankalaa. Ai hankalaa. Mä voin laittaa. Ottakaa sekin. Laitettu jo. Hyvä. Kari. Joo, on. Tää on semmonen, joka vaihtaa kielen väriin, niin kuin kattokaa. Tämmönen. Vai näettekö se paljon? Chupa chups. Tikkari. Maisteluhaaste. Tuossa vaan 6 sille. No niin. Saanko mä tätä aukikaan? Mä kyllä saisin kyllä. Mulla on just katso 10. Niin. Onko nyt kiva, että No oot... kuvaaja auttaa mua. Nyt hän avaa tämän tikkarin. Mä käyn hakea sakset.
Kysy mun... Ei tarvitse kysyä. Mä alan kaverin. Sinä pidät sen aikaa siinä. Mä käyn hakea saksat. Arvotus. No, haluatko sinä auki sen? Haluan. No. Montavuotias olen? Ei siis mä oon 9. väärin. Mä oon 8 vielä. Mä en täyttänyt vielä 9. Niin. Ok, no niin, sitten on saksia. Mm-hmm. Pitäis sun kyllä jotain löytää. Mä voin antaa vielä yhden mahdollisuuden. Mikä on mun äidin ja mun isän nimi? Sun äitin on Tuija. Onkamo. Oikein, mutta mun iskän sukunimeä ei tarvitse tietää, kun mä en varmaan tiedä itsekään, kun sä on Helsingissä. Ja sen nimi on... Mun iskän... Saniel kai. Sä melkein sanoit sen oikein, mutta et se haittaa. Janier. Et se haittaa. Anna sulle yhden mahdollisuuden. Paitsi että en mä tarvii enää niitä saksia. Mä voin kakka Pierre Pylper. En sano mitään. En sano mitään. Anne, sulla on nyt nukkuminen aika. Sulla on nyt nukkumisaika. Sun pitää mennä tänne. Haaste. Nukkumaan. En nukkumaan. Laita se sinne. Sun pitää alkaa nukkumaan, niin mä kuvaan sua silleen. Arvotus, että mä saan nukkua. No mä en jaksa odottaa, niin mä en paljon tiedä. Mikä on tällä hetkellä meidän presidentti? Alexander Stubb. Oikein. Oli alahdu. Stubb. Muista mitä sä sanoit nuokkarilla? Alexander Stubbit. Alexandra Stubbit. Alexander Stubbit. Ei kun mä sanoin Alexandra Stubbit. Jostain syystä. Näin. Miksi sä nukut liikkarin suussa? Oho. Sä voit laittaa se tän tyypin suuhun. No. Entä se näin? Muuten mä huomasin vasta nyt. Tuo on Seppo Kalju. Niin. Hän on melkein Seppo Kalju. Ja pikkasen tommosa kulmakarvaa niin sille hienosti tässä niin sille. Kattokaa. Noniin, hyvää yötä. Hyvä yötä sinä huorvitu kakkapää. Joo, mä unohdin kokonaan, mitä se tarkoittaa. Etkö tiedä siis? Tiedän. Mitä? En mä voi kertoa. Kerro mullepa. No. Niin. Nyt kuvaushaaste. Nukkumishaaste, että ei saa herätä. Ja ei saa esittää. Mä jossain vaiheessa kutitan sua just niistä paikoista, että... Nyt alkaa nukkumaan. Yes. What a dope, man. What a dope doing. What a dope. What a sigma.
Moro, et sä voi nukkua noin nopeasti. Bra. Näettekö se sinun naamaa? Odottakaa. Joo, näette varmaan nytten. Kutitan nyt. No niin, varmaan näette jo sen ilmeen. Mä en kyllä varmaan nähnytkään. Mut siis, joo. Nyt alkaa bileet kohta. Tässä tämä. Sä tiputit sun tikkari. Mitä? Sä tiputit sun tikkari. Ai milloin? Just äsken. Miksi? Mä tiputin sen. Ja vallos. Mut muista, Roosa, sen jälkeen, kun sä haluat lähteä täältä pois, sen jälkeen me pidetään bileet. Et sä voit sitten haastaa. Jotkut ainakin pienet bileet tai sellaiset. Ok. Heti kun video loppuu, niin mä aloitan bilettää. Ja kuvata jotkut pikkupätkät. Jotain. Joo. Joo. Laitetaan telkkari jotkut Ubban style. No niin. Ai. Mä äsken nukuin jo. No niin, mä menen leikkiin tonne altaaseen. Voi. Et sä mee. Ok. Laita sinne kaikki sun. Mä nukahan varmaan heti. Tää ei nyt pysy jotenkään. No niin. Ai vittu. Katsokaa, saattaa sieltä läskin tikkarin. Eli tässä on lusikallinen kakkaa. Heitä kaikille niille, ketkä ei tilannut kanavaa. Tässä on kuva Roosalta täältä kakkaa vähän silleen. Ja, no niin. Just sinä, jos et ole tilannut kanavaa, ota siitä. No niin, oliko hyvä? Joo. Sanoit joo. Haluat varmaan lisää. Jos et ole tilannut, kaikille niille, ketkä on tilannut, ei ole. Kaikille niille, ketkä on tilannut, niin ne saa jotain, mitä itse, mistä ne tykkää. Ne saa sydämiä. Joo. Saa Roosa rakkautta. Ja kaikkia muidenkin rakkautta. Miltä tuntuu nyt? No, oli aika hyvät unet kyllä, mutta nukuin aika vähän aikaa. Huomenna on koulua ja... Niin onkin. Mulla on nyt kiraarat. Maistuuko hyvältä? Kaikille niille, ketkä on tilannut kanavaa, niin siinä saatte tällaisen lahjaksi. Kato, sillä on aivot. Niin muuten. Muistatko, Roos, mä laitoin silloin tuon tikkani sinne. Onko hyvä? Ota katsojenkaan KPS. Ota katsojenkaan KPS. Oota. Ai mitä mun pitää tehdä? KPS. Mä oon katsoja, leikisti. Joku tilaaja. Ja sä oot
tubettaja. Noniin. KPS. KPS. Kakkapylly. Noniin. KPS. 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 Kakapylly pyörpää. Voittaja. Niin haluatko lähteä pois jo? Haluatko olla vielä 5 miljoonaa tuntia täällä? Joo. En mä jaksa olla täällä, kun mä muutan jo siinä aikana Helsinkiin. Etkö muista vielä 5 päivää ennen kuin mä muutan Helsinkiin. Ja se on kuule ihan totta, katsojat. Eikä olekin. Haluatteko roosan numero? Haluatteko? Ei vaikka laittaa susviasta tälle. Tää tykkää sustyyppeistä. Antaa. Et tykkää. Kyllä tykkää tästä Mikistä. Mikistä ja Todista ja mun pikkuvelistä! Pikkuveljeistä. Pikkuveljeistä. Takkapää. Tää on pussailu mun pikkuveli ja Herttinen. Ja näyttänyt niille alaossaa Herttinen. Joo, oikein. Tee usein. Haista mun hikivarpaita. Haista. Mä kuvaan kohta sun alaossa. Et. I don't wanna do. Tämä video on kestänyt 28 minuuttia jo. Herttinen jumakauta. Kato. Mä oon tällä hetkellä avaruudessa. Onko tällä sulla tihkeimistä? Haluatko jotain vielä? Haluatko kakkaa? Puhelimen. Kenen puhelimen? Minun. Okei. Mä haen sulle kakan. Arvotus. Mä haen sulle kakan. Se oli se arvoitus. Ei arvo mitä mä sanon tässä leikistä lukee jotain. Ja tää on tosi helppo muuten. Tää on tosi helppo. Mitä? Tää on tosi helppo tää sana. Ja se... Tilatkaa mun kanava. Ei, tää alkaa tää. Kato, kun tää on niin helppo sana oikeesti. Tää on niin helppo sana. Oikein. Tää on vähän pelottava tämä läski. Ei se koti. Tämä vessapätsuun. Eli Viiru. Moi Viiru. Moi. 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 Missä ihmeessä?
Ootko viimeisessä sen kännykkään? No, mä tiedän mitä mä annan sinne. Mä annan sille mun kännykän. Odottakaa. Odottakaa jotain meteoriittia. Ei. Mä otan sille Brawl Starsia. Mun kännykkä. Joo. Siinä. En löytänyt sun kännykkää. No käy vielä yhdesti kattoo. Hetken aikaa pelaa mun kännykästä Brawl Starsia. Eikö mä voinko... Mä otan tässä. Joo. Mä otan tässä niin... Missä? Joo. Nyt mennään etsimään se. Vittu toimii. Roosa löytyi. No niin. Siinä mä annan just sen sulle. Kiitos. Niin mä aloin pelaamaan omasta kännykästäni. Brawl Stars. Aha. Miten ottaa just? Mä lähetin Miklakselle tän. Oikeesti? Roosa, mä pelaan. Moi, mitä ihmettä mä oon? Roosa, mitä helvettä? Ja kääräsin vaan. Sano heti kun aika on loppu. Jos mä arvaan yhdenkään jutun väärin, niin mä en voi. Tää peli on siinä. Laita mulle joku vaikea. Jäskä. Joku vaikea arvotus. No mikä on kakan toinen mikä tämän kakan toinen nimi on? Paska. Väärin. Sen nimi oli Jere. Jere, 5-vuotias Jere. No niin. Se on sitten Dai. Tää peli oli siinä. Miksi? Ihan oikeesti haluaisin tuo. En halunnut Adella. Mihin takia? Mutta et sä edes tiennyt, että mikä se juttu olikaan. Niin. Joo. Ja voitin lopuksi Brawl Starsissa. Jippi yeah. Hän sitten pelaa tuossa Brawl Starsia sillä. Mikä tyyppi? Älä laita noin lähelle. Mikä tyyppi sulla on näytä? Nita. Vihreä Nita. Joo, tämmönen. Rankattua se on pelannut. Ja tossa sen naama. Ottakaa, mä voin näyttää mun osuutta.
Ja normaali. Mutta no niin. Ei kai tää video olla tässä, Tiffany. Se nyt vaan niinku lähti. Silloin. Ei jaksanut enää. Niin Joo, tää oikeesti noin puoli tuntia jo tää video. mähän olin sitten voittaja ja arvasin nyt väärin ja se on moi moi! Moi moi!